olen Ronald Kipchumba Choge ja haen keitä non sairaanhoitajia koulutuksen, koska haluan auttaa ihmisiä ja olen kiinnostunut terveydenhuollosta. Olen opiskellut suomea itsenäisesti noin 6 kuukautta kehittämällä sovelluksia, verkkokursseja ja katsomalla suomalaisia videoita. Uskon, että minusta tulisi hyvä lähihoitaja, koska olen empaattinen, rauhallinen, tunnollinen ja valmis oppimaan uutta. Kiitos. I expect the program to give me hands-on experience in real healthcare settings and help me grow into a confident and skilled professional. My goal is to develop practical nursing skills and to understand the healthcare system in Finland better, which will help me serve patients from different backgrounds. I'm fully prepared to move to Savonlinna. I know adapting to a new environment will come with challenges, but I am committed to making the most of this opportunity. I'm ready to work hard, live simply, and focus on my studies. Thank you for considering my application.